Huomenta Guadalajara keskustasta. Tässä on yksi tämmönen keskuskatu kuin Chapultepec. Ja paljon liikennettä, mutta tässä näkyy hyvin tämä, millaista tämä liikenne on täällä Meksikosta. Aikamoista hässäkkää näissä liikenneympyröissä. Ja voin sanoa, että se on pahempaakin joissain paikoissa, mutta tuossa on vähän vaikea arpoa, että mihin tuossa pitäisi mennä ja missä välissä. Täällä ei välttämättä ole liikennevaloja eikä mitään näissä. Tämä on kumminkin 6 miljoonaa asukkaa kaupunki, niin täällä tätä liikennettä riittää. Tämmöisessä paikassa ollaan nyt aamiaisella. Ja ihan vaan tällaisia kuulumisia. Tämä on ihan hieno paikka muutenkin tämä. Suosittelen vahvasti Guadalajaraa, niin kuin Meksikon päivä tulossa, niin reissukohteeksi. Siinä on tommonen isompi patsas. Muuten todella makea mesta. Semmosta.